Ja sitten Markku vuonna 1992 siirryi Toyotalle. Mitkä seikat vaikuttivat tähän? Mulle ei vaan synkännyt Subaru. Australian rallissa niin bussipysäkillä silloinen Toyotan tallipäällikkö Uwe Andersson pysäyttää mut rallin aikana ja kysyi, että haluaisit sä tulla ajaa Toyotaa. Samalla kädenpurustuksella puristin Uven kättä ja sanoin, tulen. Mutta minkälainen ajettava tämä Toyota Celica Turbo oli silloin? No sehän oli kupea auto, kaksipaikkainen ja se oli aivan niin kuin sanotaan, Keniaan me tehtiin iso määrä testiä, paljon kilometrejä, me 2 kertaa simuloitiin 5000 kilometriä. 10 000 kilometriä maettiin testiin. Ja niin kuin Jyväskylään, niin auto oli hieno, mutta ei ollut voittaja-auto. Mielenkiintoinen historia. Morjesta pöytään. Moro. Joo. On muuten pätkä komeata historiaa, kiitos Markulle siitä. Mutta että olisikohan pikkuhiljaa aika siirtyä 2020-luvulle? Niin, meidän tietysti ohjelmamme yksi teema on Kyllä. tulevaisuus ja tämä päivä. Että... Eikö me seurata Pekkaa? Raikasta sähköistä liikennettä käteni osoittamassa suunnassa. No niin. Joo, katsotaan. Eihän tämä mistään Toyotan tiepalvelusta. Ei ole. Siirtyminen raikkaalle vuosikymmenelle vaatii meiltä aina ponnisteluja, mutta Pekan lupsakkaassa ohjauksessa uskallamme astua uuden äärelle. Tämä on BZ4X, Toyotan ensimmäinen BZ-sähköautosarjan malli. Tulevaisuus on täällä nyt. Se on erinäköinen kuin ne 90-luvun Toyota. Kyllä. On se hieman joo. Pientä hiomista on tapahtunut. Meillähän tässä erittäin nätti täyssähköauto. Se on iso, niin kuin näkyy. Kyllä. Iso tarkoittaa hyviä sisätiloja, muunneltavia hyviä sisätiloja ja usein erilaiseen käyttöön. Joo. Varusteita löytyy vähintäänkin riittävästi. Toki tämä on vielä Premium Edition mallia, tarkoittaa sitä, että siinä on kaikki mahdolliset varusteet. Ei tarvitse rasittaa itseään ruksimalla mitään lisävarusteita. Ja nelivetosori. Kaikesta tärkeimpänä neliveto. Kyllä. Sitten nelivetojärjestelmäähän tässä on kauheasti kehuttu. Mikä siitä tekee nyt niin täydellisen? Täytyy sanoa, että siinä näkyy Toyotan pitkä historia nelivetosten autojen parissa. Mä uskallan väittää, toki mä oon ehkä pikkasen puolueellinen tässä. Mä oon jokuisia nelivetosia henkilöautoja elämäni aikana ajanut. Mä väitän, että tässä on paras, mihin mä oon ikinä törmännyt. Kyllä. Mutta sehän jää tietenkin teidän arvioon. Se nähdään. Tätä mallia on markkinoitu niille, jotka arvostavat tilavia sisätiloja, kattavaa varustelua sekä erinomaisia ajo-ominaisuuksia. Hiljainen matkakumppani. Mukava, tarkka, vakaa ja tehoakin löytyy riittävästi. Nelivetoisena toimintamatkaksi ilmoitetaan kesäkeleillä reilut 400 kilometriä, etuvetoisena 100 kilometriä enemmän. Älykäs nelivetojärjestelmä tarjoaa myös erinomaiset maasto-ominaisuudet. Täällä on vähän routa tehnyt Nummelan teistä vähän huonoa. No, mutta se kuuluu olennaisena osana tämän auton testipäivä. Nythän mä honnasin senkin jo. Pintakovuus ja kaikki tämmöinen tässä niin osuu. Mun mielestä on hieno. No niin. Toyota on aina osannut tän homman. Tässä on juuri sitä paljon mainostettua ajamisen riemua ja helppoutta. Kyllä menee softisti, niin pehmeästi eteenpäin. Kyllä. Erittäin kevyt ajaa. Ohjaus on todella miellyttävä. Tämmöiset mutkatiet, niin kyllä pysyy hyvin tiessä. Kyllä. Ei paljon nojaile eikä niiaa, että tää niinku syö tätä asfalttia. Niin, tää on perheauto. Huom. Mutta on hieno alusta. On todella hieno alusta. Niin kuin Pekka sanoi, kyllä tää lohi pääsee. Kyllä. Saakeli. Hei. Ukko. Nää on niitä kevään riemuja. Tää, miten tää sähkömoottorit antaa tän tehon, niin kyllä täällä tulee hienosti tää. Joo, ei tässä jäädä pohtimaan niin kuin viisasten kerhossa. Ei. Muinoin. Vastaukset tulee sitten nopeasti. Tässä ne on ne sähkömoottorin edut.
Kun lähdetään, niin lähdetään. Mutta onhan meidän pidettävä kiinni arvokkuudestamme ja löydettävä joskus niitä miinuspuoliakin. Vauhdin kasvaessa ihmismieli reagoi herkemmin. Se mitä näissä sähköautoissa mun mielestä on, niin jarrupoliin on vähän pehmeä. Noissa polttomoottoriautoissa, niin sulla on niin kuin mun mielestä jarru on kovempi, jarrupedalli. Nyt tavallaan suhteessa siihen voimaan nähden, niin pitäisi olla niin kuin vähän kovempi. Ehdottomasti. Joo. Se fiilis on niin kuin parempi tuommoisessa polttomoottoriauton jarrussa. Missä näytän paljon meillä on sähköä jäljellä vielä? Onko se lukeeko takaluukussa? Tässä kohtaa pitäisi sanoa, että pidetään pieni mainoskatko. Joo. 69% jäljellä. Se olisi reilu 10 mennyt nyt tässä. Puolella on ollut vähän poikittain tiellä. Aha. Vähän tietysti epäilit, että kannattaisi sitä nyt viedä tonne nyt ja lähteä rämpiin tämän kanssa tuonne maastoon, mutta Pekka antoi luvan. Pekka antoi luvan. Ja nelivetojärjestelmähän tässä kuitenkin. Ja 50 senttiä kaluu. Se kun me vedetään sinne penkkiin ja sitten veteen tää auto, niin sitten nähdään missä ollaan. Niin, kyllähän tämä herättää epäilyksiä, kun viedään sähköautoa maastoon. Mutta luotamme järjestelmän vahvuuteen ja hienosäädetään nelivedon toimintaa valitsemalla ajotilaksi syvä lumi ja muta. Tässä kohtaa kannattaa kytkeä myös vetoluistonesto pois päältä, jos jumiin jääminen askarruttaa mieltä. Ei taida kuule. Siitä vaan. Ei. Aina mennä rohkeasti. Takaroilerit taitaa lähteä meille. Sillä lailla. Mennään tosta kattoo nyt. Alenin kanssa jännillä. Jännät verkkareissa kohta. Kato kuin hienosti menee. Ei tuskaakaan. Ei. Miten nämä ominaisuudet teissä riittää tällä? Niin. Kyllä on niin kuin todella hyvin testattu, hei. Ei taida. Saatana. Joo. Nyt ihan semmoista pintakaasu. Pintasähköä. Tulee paskaa renkaista. Kyllähän tässä suurin yllätys on koettu jo maastoradalla. Liukas ja upottava tienpinta ei tuota minkäänlaisia vaikeuksia. Siviili Toyota. Ehti se kääntyy kuitenkin ennen kuin asuintalo tulee vastaan. Meneekö tää mukaan näin hyvin vai kuvitteleks mä vaan? Kyllä se menee hyvin. Kyllä se vaan kääntää. Kyllä. Siis siviili auto. Nyt on testattu, että järjestelmä pelaa, maavaraa riittää, loppu on enää uskalluksesta kiinni. Ja kun kahluusyvyydeksi mainitaan puoli metriä, niin kyllähän metsän keskeltä sopiva amme löytyy. Ajattelit käydä niin kuin vedenpuhdistamon kautta. Joo. No en mä nyt usko, että tämmöistä leikkiä nyt oli tänään. Niin. Oh! Miten toi vesi ja sähkö niin yhdistelmänä? Hyvin antaa kipinää. Joi. No niin. Olihan löylyt. Olihan löylyt, kyllä. Hyvä. Mitäs enää pikappeja tarvitaan? Tuhannet kiitokset. Kiitoksia. Kiitos Markku. Auton saamasta pinnoitteesta päätellen, niin pikappeja ei tarvita enää ainakaan kuran roiskuttamiseen. Mun mielestä hei, niin mä odotin, että ei ole ihan näin mieletön kiipeilijä kuin tämä auto oli. Et tällähän mennään ihan mihin vaan, vaikka pikappi, niin vastaan voit lähteä koska vaan. Että auto on kyllä aivan ja hieno traction control. Joo, ja sitten kun mä sanoin, niin kyllähän tuo nelivetojärjestelmä niin tämmöisessä siviiliautossa, niin tämä on parasta, mitä me ollaan kertaakaan. Kyllä, ehdottomasti. Tämä on hyvä kuulla. Yksi mun hienoimpia kokemuksia sähköautosta ehdottomasti. Tämä on hyvä kuulla. Kuulit sä? Kuuli. Tuliko se Aleni suusta vielä? On se Aleni? Joo, on.
Ei, kiitoksia. Kiitos ja paljon. Kokemus. Ja saako tarjota Toyota-terapiaa? Siihen mihin jäätiin tuossa aamupäivällä. Ilman muuta, siis on koko sauna. Se on sitä ja mä tarjoan, kato tätä terapiaa, se on 4 € metriltä. No se on halpaa. Erikoiskilometriltä. Se ei maksa mitään.